Joo. Okei. Tää tulee ukkoja. Tää tulee äijin jo. Yks pois. Ota vaan, ota vaan. Löytyskö? Joo. Joo, hyvä. Autotalli tuli. Sä asuit kyllä muuhunkin. Osuma! Päästäkää mut respalle. Pestään. Au! Tippunut. Kevyet kenttälinnotukset pystystä. Mäkin tippuin, kohta päästä hyökkäämään. Kiitos. Onko tää muitakin? Ei näe mitään voi. Okei, hyvä. Mä menen sen. Okei, teet on neljä. Mä menen hollaan kertaa sitten. Sieltä ainakin puskii. Tuosta vasta ei ole ketään. Joo. Koppi on siellä tuolla. Yläkerros on puhuttu niitä. Ja alkoi sieltä puhutaista. Missäkö täällä ei ole kettä? Okei, on tää tässä hyvä. Tää vissiin pidetään piikillä. Mitä? Tätä on vissiin pidetään piikillä. Okei. Siihen kattoo koko ajan. Ainakin aikaisemmin, en tiedä, lähti siitä pois. Me ei tehnyt enää sitä vielä. Ai niin, meillä on naatteja. Varo sit, kun se tulee naattiin. Näetkö se mitään lopuus? Ehkä. Katsotaan, kun käy. Ei näy nyt mitään. Ei oo, kun se varmaan kuuntelee sen. Joo, hän on huomannut. Okei. Sai syydä, hyvä. Ei näy tuolle mitään, tossa on tuo ovi kattomassa niin tonne päin. Minä olisin se pysty ampua. Näetkö sä se ovi sieltä pääsi? En. Okei, no mä piikkaan osaan. Siinä on niitä levyjä ja sitten ei pysty siihen ovelan puoleen. Mutta mä pystyn ainakin katsoa tonne, että sä voit kurkata ihan alas. On se ulkopäin? No tuolta kuuluu jopa häntä. Mä en varmaan tuliko se yläkerrasta tai tuolta. Tuolta niinku nurkan takaa.
Mä pystyn kattomaan tota. Siinä on ulkoa hengeks. Okei. Puskee ihan jo. Okei, se laitin sen. Hyvä. Joo, niin tulee. Oota mä! Siitä tuli hyvä käy. Siinä on jotain pystyssä. Osuma! Hyvä oli! Mä muuten hyökkääks. Siinä portaa se ampuminen oli. Joo, koppe. Ainakin koppe jäi. Koppe meni tohon niinku siinä alussa. Joo, se makaa siinä portaissa. Joo. Mut ei se pääse minnekään sit. Oi oi. Tuliko osuma? Tää sama, osuma. Mä en tiedä ampusko se mua. Ehkä ampua. Siitä kyllä saa ammuttu tuolla. Siellä oli tota, se mun mielestä perääntyi, mä en ole varmaan. Mun sori. Likua. Kato se. Kraatti! Kuoko! Ne on Hannu. Hannu! Täällä Hallus! Granaatti! Pari pois, liikkuu. Mulla näin siihen yläovelle nyt. Omaa! Omaa! Kato alhaalta sinne, niin mä näen ton. Hyökkäjä! Hyökkäjä! Joo, hyvä. Mä näen kato tuon yläoven. Kattokaa niinku alhaalta. Mulla on vaan palinia tonne päin. Mulla on joka puolella. Joo. Kato sä alhaalta, niin Jarkko kattoo ylhaalta. Kato tonne noin, tonne päin. Mä meen. Tuu perään. Noniin. Ainakin pari joukkoa. Mä koitan katsoa tuonne nurkkuun. Joo, ei. Portaakko tyhjä. Kattokaa vaan niinku tonne päin. Mulla on se portaako ovi piikillä.